Mitä eroa on hyvällä ja pahalla paimeneella? Hyvä paimen panee henkensä lampaitten edestä. Mutta paha paimen panee lampaita henkensä edestä. Naapurien rouvat keskustelivat innokkaasti. Toinen kysyi. Onko sinun miehesi hyvä sängyssä? Toinen vastasi. Aivan yliveto. Hän saattaa viihtyä siellä päiväkausia yhteen menoon. Mikä on vanhojen peikojen mieluisin urheilulaji? Kyykkyhyppely parsapellossa. Miksi naiset teeskentelevät orgasmeja? Siksi, että miehet teeskentelevät esileikkejä. Miksi vanhemmat miehet haluavat pelata golfia? Se on ainoa tapa saada kepin päästä lentämään jotain valkoista. Opettaja näytti biologian tunnilla peniksen kuvaa, kysyen mikä se on. Kalle vastasi. Isillä on noita kaksi. Pieni, jolla se pissaa, ja suurempi, jolla se pesee äidin hampaat. Maailman nopein muurari on nainen. Heti kun hän ottaa kivet käteen, piippu on jo pystyssä. Mitä gynekologi sanoi ruokatunnin jälkeen? No, mihis vittuun sitä jäinkään? Muna ja kana lepäilivät rakastelun jälkeen sängyllä. Muna poltteli sauhuja ja kana mökötti vieressä. Lienee selvää, kumpi tuli ensin. Erään suomalaisen firman insinöörit menivät ruotsalaiseen ravintolaan syömään ja jostakin syystä kaikki nyrpistelivät nokkaansa. Meni hieman aikaa, kunnes rohkea suomalaisinsinööri kysyi tarjoilijalta. Anteeksi tarjoilija, mutta täällä haisee sperma. Tähän tarjoilija vastasi. Anteeksi, minä vain pieraisin. Norjalainen, ruotsalainen ja suomalainen keskustelivat lempiasennoistaan seksissä. Ruotsalainen aloitti. Lempiasentoni on päällä, jotta näen hänen kauniit kasvonsa. Norjalainen jatkoi. Lempiasentoni on alla, jotta näen hänen ihanat rintansa. Suomalainen tokaisi lopuksi. Kyllä se paras asento on takapäin. Siihen ruotsalainen ja norjalainen ihmettelivät ääneen. Mitä sinä sieltä näet? Suomalainen vastasi. No, se vaihtelee. Viimeksi näin lätkämatsin. Vanha piika tilasi lihatiskiltä 30 senttiä makkaraa. Kauppias kysyi. Laitetaanko siivuina? Piika nosti hameen helmaa ja kysyi tylysti. Näyttääkö tää joltain CD-soittimelta? Nainen ilkkui rannalla loikoilevaa mahakasta miestä, taputti tämän vatsaa ja sanoi. No mutta, siinäpä onkin oikein sixpacki. Onko ihan Pirkkaolutta vai Karjala? Mies vastasi naiselle. Siinä on hana alla, voit maistaa siitä itse. Maailman paras kone löytyy naisen jalkojen välistä. Sisään mahtuu mäntä kuin mäntä, se voitelee itsensä ja kerran kuukaudessa vaihtaa öljyt. Harmi, että keskusyksikkö on usein niin arvaamaton. Erään miehen vaimo oli palaamassa matkoilta ja mies oli ovella ottamassa vaimoansa vastaan 5-vuotiaan poikansa kanssa. Poika sanoo äidillensä. Äiti, meillä on ollut täällä vähän huolia. Myöhemmin mies kertoo työkavereilleen tapahtuneesta. Onneksi se meidän pikkupoikamme ei osaa sanoa vielä R-kirjainta. Mies lähti Taimaaseen A+-luokan matkalle, eli ilman vaimoa ja pelkän jätkäporukan kanssa. Mies tuli viimein reissusta kotiin ja vaimo aloitti heti kuulustelun. Vaimo kysyi. Ette kai vaan käyneet semmosissa yleisissä naisissa? Mies vastasi. En minä, mutta pojat. Siihen vaimo jatkoi. Käyttivät kai sentään kumia. Mies vastasi hätäisesti.
En minä, mutta pojat.